Okei, mä pelaan tässä vielä hyvin lyhyen rupeaman. Mä kävin tossa tosiaan äsken katkokävelyllä ja... Niin, mitä mun piti sanoa? Joo, ei siellä mitään hyllyä löytynyt, mutta tapetti rulli, siellä oli ainakin 3 avaamatonta ja 2 avaamatonta. Mä otin ne mukaan ja sitten oli 2 eri tapettia, eli yhteensä ainakin 5, 6, 7, ehkä 8 rulla. Sitten boardikin oli avaamaton. Nekin voi jonkun verran maksaa. Ja... Jos joku haluaa sitä, niin sitähän löytyisi varmaan ihan sillä mallillakin. If they stick to the rooftops, I'll be able to follow them right back to Penguin's weapons cache. Rooftop. The vehicle tracker will remain locked, even through buildings, as long as I keep the target in view and within range. Niin, niin maksaavat nekin. Yksi rulla voi helposti maksaa jo 10. Ellei tommonen kuviokohdiste tapetti jopa. Siinä 13-15 euroa ei maksa. Siinä oli vain yksi kuviokohdistus. Aika pääsääntöisesti oli tätä paperitapettia. Syntiä, että ihmiset heittää niinku roskiin. Käyttämätöntä. Tavaraa ja järjetä. Hiel mennä. Nyt jää jälkeen. Niinhän se luulee. Täällä mä seuraa teitä. Eipä siinä sitten muuta, juu. Oho, nyt mä menin kyllä vähän väärin. Minne olette menossa? Minne olette menossa? Parking lottiin. Anyone follow you? Batman tried, but we scared him off. Yeah, right. Get your ass in there. The boss wants to talk. He said don't be late. Minä pystyn zoomaamaan. Siinä se pysy. Straight to Penguin's weapons cache. Oota, mä sheikkaan. Mulla on taas teetä, siksi mä rupesin ihan tutisuttaa tossa, kun kantoi noita tapetitkin rupes painin. Varsinkin kun on ruikulilla, kun ei saisi syö leipää, mutta ei oo mitään muuta varaa syö kuin leipää. Sitten mä oon tota omaa kotikaljaa. Vittu, ei saa puhukaan, kun hänkin tässä. Omatekoista kotikalia laitoin tällä kertaa 3 hiivapussia, se taisi olla vähän huono ratkaisu. Oho. Mä en huomannut olla. Oi, se heitti granaatit. Suota. Mitenkö on?
pystyykö mä käyttämään jotain näistä aseista? Joku Batrangi esimerkiksi. Tappoksen. Sokkona ampu. Vaikka mä olin smoke granaati. Toi oli kyllä niin väsykkämäinen yritys. Jokeria ja oikeus. Mä olin kyllä niin. Hyönö. Ai saakeli, että yhtäkkiä rupesi käsikramppa, kun mä joudun kiipeä sinne roskiksen sisään. Sieltä tuli aika vaikea päästä pois. Hyvä, ettei jäisi. Seuraavana aamuna olisi ollut se, kun roski saatoi koskaan. Hit mua. Iskat nuori sulta. Se seuraava uhri. Oispa tämmönen näky. Näkö itselläänkin, että kisse ei. Oisko toi seuraava? On muuten ase. Mene nyt! Siellä on toi tyyppi. Äkeeks mut tästä? Ei. Freak wouldn't last 5 seconds with me. What? No! Tuolla on toinen ase. Ehkä ne on paras ottaa. Onks toi hajalla? Ei se ainakaan liiku. Ai se pystyy tollaankin mennä. Oho, ei ihan mennyt sillain niinku piti. Ei se nyt huonostikaan. Tossa on seuraava uhri, se on kääntynyt tähän. Pysy siinä vaan. Nyt ei passa kuolla, kun on mennyt niin. Et ne varmaan alkaa huomaamaan. This must be the entrance, but I need to secure the area first. Joo. Mä tiedän. Sivuuttaa niskat nurin ja sit on yksi enää jäljellä. Mä voin melkein tappaa sen millä keinolla tahansa. Nyt oli kyllä taidon näytä. Eikö ollutkin? Nyt ette voi sanoa, etteikö ollut hienosti tehty. Saanko mä yhden kerran osumaan? En saa yhtään jää. Level up. Se meni kyllä niin hyvin kuin vaan voi mennä. Mä en oo tohon laittanut mitään. Ehkä mä käytän sen. Mä en edes tiennyt mikä se oli. Varmaan stunnaus. Stunnaus. Se niinku sokaa sen ja siinä. Täällä olisi varmaan niitä
Riddlerin juttuja, Riddler-droppiakin, mutta... Toi meni kyllä niin hyvin äsken, että... Otin vähän takaisin sitä, että jos ihmiset luulee, etteikö täällä osata pelata kiinni. Come on, do something! You're making me look stupid here. Okei. Okay. Täällä on väkeä. Mä olin varmaan taistelemaan ja monoa niitä vasta. Sitä ennen täytyy ottaa vähän hörppsukkaa. Nolla armet. Kyllä oikeesti olisi kaikilla aseet. Mä oon tosta. Siitä mä pääsen tonne noin. Ai se oli se pingviin. I'll break every bone in your body, Cobblepot. They were going to see some geezer called Simon Stagg. A fakie runs a pharmaceutical company or something. Meidän pitää painaa kolmosta. Kolmista. Lie to me. I'm not, I swear. Kuinka pitkä toi on tuossa pingviin miestässä? 4.5 metriä. Put him down. We'll shoot back. Won't do you any good. Scarecrow's gonna break you. You are going down, Batman. Hold him steady, fellas. I've been working on my swing. Watch and learn. Gonna knock his head right out of the... Se tuli varmaan sen Nightwing. Don't worry. You can thank me later. Mä oon täällä muuttakin hyvää. En mä tarvi mitään apua. Ei onneks sentään puhu sillä järsyttävästi, kun se uus päivä. Vittu, mä juon kaljaa niin paljon täällä. Oho. No. Pystyykö mä vaihtamaan muuta? Team Vampiri. Oho, mitä tapahtuu? Pystyn katsomaan Night Game vai mikä? Night Fist. Night Fist. Tää taistelee kovemmin kuin pakko. Tää siisti, jos tässä sais kaksin peli. Crap. Yeah! Siitä saitte senkin hipit. We can't let any of these weapons get onto the street. This cache needs to be destroyed. Okei, aseet pitää tuoda. Pitääkö ihan ampua? Ei varmaan ihan toi. Olisiko se tää? Miten se tuhoaa? Kyllä se varmaan tuota pitää jättää. Mä en pääs. What?
taas pitää ihmetellä. Mitä ihmettä tässä pitää? Ne on kyllä punaiset. Great support. Pitäis varmaan toi saada vielä tuolta, mutta... Kun en saa sitä millään. Mitä? Mitä tässä? Mitä? I can't leave without destroying Penguin's guns. Niin. Mutta huuto. Pitääks... Mitä nyt? Mikä tuo on? Eikö pääse minnekään? Eihän kun se näyttäis, että tonne pääse. Ei, mun täytyy taas ottaa vähän rauhoittavaa teitä. Pitääks tolle puhua? Just like old times, huh? Me coming in at the last minute to save your ass. There's a lot of money here, Bruce. This operation is big. Miksi se tota näyttää? Onko siinä jotain putkistoa? Mitä mä nyt tein? Voi vittu. Mä en tajua. Mitä saakeli tästä? Mä oon kyllä niin kyllästynyt näihin. Jumalauta, perse vittu helvetti. Miten se saattoon tuolta ammuttua? Aukeeks tää tästä? Bruce, no, tää aukes tästä vaan. Scarecrow, these weapons, this all affects Bloodhaven too. The best place for me is here. Mä luulin, että se oli lukossa, jumalauta. This cannot be everything. Search this place for me. It should help us locate more of Penguin's refrigeration trucks. Joo, ehkä tänään on vähän ding-dong. Let's put him out of business, eh? Seriously? Do you believe that accent? That he only puts it on to sound scary. Makes logic, I think. Are you out of your tiny mind, Bats? Pull that trigger and you'll kill us both. Niin justis. Sano se.
Okay. Pull that trigger and you'll blow us both. I'd pay good money to see that kind of thing, but we really don't have the time. Tää sillä pitää tehdä. Miks tää pystyy ampumaan tätäkin jotenkin? Pystykää tota mut käyttää. Mitä nyt pitää tehdä? I need to shut the vault door first. Contain the blast. Okei. Olisit sanonut heti. Safe distance before I detonate. Mihin nyt? Pois täältä. I'm going after Barbara. I'll contact you as soon as I track down any of Penguin's trucks. Thanks, Dick. I appreciate it. Dick. What a friend for, Bruce. Sekin Dick vit. Sekin Jortsu. Well, what do you know? The old team back together again. Eihän se nyt. I shouldn't detonate until I'm further away. Mitä nytte? Siinähän on holvi eessä. Ei se nyt enää mitään. I'm wasting time. I need to destroy these weapons. Mitä me pääsen? Mitä nyt tehdä? Mitä vittua tässä pitää? I'm not far enough away to detonate the explosive. No sä meet sit pitemmälle ja sit se sanoo ei ei. No nyt se räjähti mut yhtäkkiä. Kyllä tää aika pukinen sika. Cold War tuli droppi. Mä painelin tos jo aikaisemmin eikä se räjähtä. Jumalauta, mä sanon. Ihan tiltti. Ja mihin mä nyt pääsen täältä sitten? Mihin mun nyt pitää mennä? Pääsikö mä nyt täältä pois? No nyt se pääs pois täältä. Niin, ei enää yhtään mitään. Alfred, find out everything you can about Simon Stagg. Kyllä tää on vähän tämmönen pukinen tänne. Ihan varmaan painoi tossa sitä detonator-nappia. I need
to find somewhere I can get a clear shot to take out the militia ambush. Do we get him? Oh, I think so. Go and check. Find the body. Okay. Autolla pitää ajaa. Täältäkö? Kö? Ma... Joo. Missä ne nyt on? Missä ne sällit on? Häh? Vielä. Pitääks tästä mennä? Siellä on Klik R2. Ei se suua. Mihin elän? Pääsis mä sinne jotenkin helpomaan. I need to take out all of the militia forces and the turrets before I disengage the remote control. Miten pit... Menikö mä nyt väärään paikkaan sitten? No niin! Tää on kyllä! Mä fitsi. No nyt se kaatui. Nyt se kääntyy. Tää on kyllä niin ihmeellinen välillä. Mä oon tossa niin lähellä, kun vaan pääsee. Kun et sä pääse tosta mihinkään mun. Täytyy mennä niin ylös, kun pääsee. Täältä. No missä se oli pakkomies? Ylläänkö mä tästä sitten? Ei. Nyt se saa kertoa. Miksi tuohon oli laitettu tommonen hyppyri? Mä hyppäsin vain. Ylläks siellä oli jotain T-rouheita. I'm heading to Stag's airships now. Scarecrow was on his way there, and that's our only link to finding Barbara. The threat analysis indicates that Founders Island is covered by the militia's long-range radar. Se on sitä meininki. The Batmobile will be detected and targeted as soon as you cross the bridge. Don't worry, Alfred. I'll go in on foot and stick to the rooftops. Find me the schematics of those airships. Right away. Best of luck, sir. Best of luck, you too, motherfucker. Sir, Stag's airships have been hooked and tethered. We're reeling him in. Good. Get in there, find Stag, and interrogate him. And Lieutenant, I'm assigning you an extra unit for guard duty. Who are we guarding? Scarecrow. Oz wants to come aboard. Mutta jumista. Siellä on sois, voi mäkään ampua näitä. Hölytkään.
käskee. Onks mulla oikee tehtävä muuten? Miks se käskee mennä tonne suuntaan vaikka muuhun? Joo, näin käskee. Jää. Tää on kyllä ihan sekaisin peli. On tää kyllä hieno grafiikas, kun vois antaa melkein jaa. Ehkä joskus liika yksityiskohtakin tekee pelistä liian sekaan. En tiedä. Mene ja tiedä. Onks nää tikapuut? Mä luulin, että mä olin tikapuut. Mä menen vähän tiiraamaan lähempään. Ja tossakin on vihollisia. Ne näki joku saakeli. Valvontakamera omasti partuus. Upgrade point earned. The Batmobile can't auto navigate to this area. Okei. Siellä on väkelis. Mun ei passa ainakaan tipahtaa sinne, jos menee, niin itku tulee. Se ei ole aseen. Sit se toinen jolla. Jep. Ui, silloin ase. Oi. Batmobile can't auto-navigate to this area. How can I do what I had to do? Me move that way. Ei, mitä mä pitää tehdä?
Mitä se siinä sanottiin? Track down Scarecrow into stack enter. Okay. Siellä se huutomerkki on. Ha. Sinne sitten. Jää. Jää. Sinä senkin, Reini. It's Granade. Oh, vatsaa vähän. Se sanoo bup bup bup. Have captured Stag's airship and set up a watchtower with sentry guns. Looks like it's controlled from that central command point. I need to take it out. That soldier is equipped with a device that can track my detective mode systems. If I use it for too long, he'll be able to pinpoint my location and alert the others. Okay. Tuo on siis kohde. Moo shit. Siinä se näkyy. Motion sickness. Tää on kinkkinen tilanne. Kenet mä ottaisin? Menisikö mä tohon tota? Ärsyttävä. Näkeekö se tostakin, kun mä menen? Kyllä ne näkee. On ne semmosia. On ne semmosia. Mut kyllä ne antaa vähän aikaa poistumista. Poistumisrauha. Tossa on tommonen nosturi. Mä menen käsin. Ei se lukkaan niin lähellä, mitä mä luulin. Se oli niin saakeli. Oi, purrk. Nyt pääsis tohon reunalle, tiitsä. Tiitsä, niinku reuna. Katsotaan, jos se droppais sen tohon. No, voi jestas. Sillä et pääsis tohon reunalle, tiitsä. Niinku reuna. Just tolla. I'm picking up the signal again. Ei oo hyvä juttu. Signal's gone. He could be anywhere. Toi on se päivä. Älä nyt kurista sitä noin kauan. Epäonnistuksen tehdä. En mä tiedä, mä saan ainakin hyötyä. Vai onko siellä hälytys päällä? Vai mitä? Kukaan samassa sumpussa. Toi on nyt erikseen. Glide-kikkaus. No nyt se ei oo. No ota nyt se äijä! Miksei se toimi? R2 ja 3 jo painoin. Mikä on, kun ei toimi? Herra jestas.
kyllä aika timpti. No eihän se hyppääkään. No mihin se hyppää? Ihan väärään. Ei kai silloin väliä, miten ei huomaa. Mut toi on kai se pääjehutus. Mä yritän sen. No ihan väärä henkilö taas. Kattokaa nyt mitä se tekee. Mene ihan minne sattuu. Ei yhtään totteli. Kato ei hyppää ollenkaan. Miksi se ottaa tuota oikeaa tyyppiä, joka on lähempänä? Herra Jeesus. Vittu mä syöksä hänen täältä ton... Välillä kuolee ihan helposti ja välillä ne ei oo moksiskaan. Siellä! Mitä sä teet? Älä nyt vittu mokaa tätä! Vittu mikä muu. Se menee ihan minne huittaa. Saakeli. Ihan minne vittu huu. Ihan järjetön. Ihmeet pääsin tonne. Muttuu ihan jokeriks tässä kun on niin sairas. I'm at the airport. What did you find? Well, the ship's original schematics reveal a service hatch. Should be accessible from the top of the aircraft. It would seem Mr. Stagg is rather protective of his research. I expect the security to be high. Thanks, Alfred. Lucius, how's the remote hacking job coming along? I think you to that job description, Mr. Wayne. I'm uploading the latest decryptions. Patmaria Horaiola, joka ihan hyvin olisi voinut mennä vaan rähiset tossa. Mä luulin, että sit tulee jotain sanktioita, jossa mä pääsin. Tai kyllä kai sit sillain sanktioita tuli, että olihan mä lähellä kuolla. Kato, nyt se ei hyppää taas. Jää tohon jyttistä. Jyystämä. On täs pientä pukia. Ei, no nytkin. Ei käänny oo. Täällä on muuten Riddler. Onks tää taas se Wayne Mansion? Mene nyt. Tää ei oo edistynyt yhtään siitä, että se ei saa Barbara ikinä. Mikä tää? Ei varmaan oo tähän. Mitä? Mitä? Okei, tää. Okei, mitä ihmettä nyt tapahtuu? Taas se saa jonkun uuden vempeleen, josta ei taju miten se tekee. Turhaa sä siis elität, mitä se tekee, kun en mä taju kuitenkaan. There's a service hatch on top of the airship. I can use the remote hacking device to get in. I can see why you like it up here, Bats. Gives you time to ponder the really... Thanks, Gatto. Questions like, is Oracle dead? Is it all my fault? Who's going to die next? Mikä tää ilmalaiva? Zeppelini, mikä näette nimi? Zeppelini.
Kletsi. Is locked from inside. No, mikä ylläks. Control panel. I'll be able to bypass security using the remote hacking device. Oho. Mitä? Tässä nyt pitää. Mitä se luki BioShare? Soldier controlling the drone. What can it do? We went over this in the briefing. The controller. Nothing to control it. Pitäis toi. Top. Just put some in there. Like tossahan tuo. Hei, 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 hei. Oli kyllä vähän aikaa jostain joskus tänne pääsi läpi. Pelaa kyllä tätä Batmania. Toi tyyppi on se ratkaisu. The soldiers are using an unmanned drone. If I can download the security codes from the soldier controlling the drone, I'll be able to turn it against them. Device is the only thing that can pass control information back. Aren't you the weak link? Okay. I've got the codes. Now I can turn that drone against them. No juu. No joo, Pauli. Sepä oli jotain ihan uutta tuokin taas. It's locked electronically. If I can find the control panel, I should be able to override it with the remote hacking device. Pitääks saada fingerprint? Mutkeelta. Mikä toi? Tuolla. Prot ei. Barbara's the priority. When she's safe, I'll deal with them. But sir, you have the chance to end this now. Capture Scarecrow. Niin sillä on kaikenlaista elektroniikkaa tässä. Mä täytyy kyllä sanoa yhä edelleen, että ihan liikaa kaikenlaista tilpehöriä. Ihan hyvin, jos voisi olla vaikka kolmekin vaan tuommoista vempelettä. Koko ajan uutta sitten. I should now have full rotational control of the airship stability system. However, the hacking device will only work within a certain range of any control terminal. Tilt eyes. What? Mitä ihmettä nyt? Taas jotain aivan käsittämättä. Tilt airi. What? What? What in the earth name you have to do now?
tässä tapahtuu? Pitää ees takaisin vatkata vai? Nyt vielä kerran. Mitä ihmettä taas? Ihan sekopäin. Hulluks tästä saatana. Niin toi pitäis jotenkin vatkata jonnekin. Mutta minne? Mä en voi käsittää. No toi liikkuu ku ees takas. Mä vannon se, et se liikkuu. Oi jumalauta, minkälainen peli. Ihan sekopäinen paska. En tajua. Mihin tätä pitää matkata? Siinä on joku stability range. Se liiku kuin vasemmalle ja oikein. Tilt air. Mä en kyllä taju tätä yhtään. Mikä tää idea on? Pitääks toi ovi saada auki, mut millä vietulla sen sen saa? Me ei tää pysty valitsemaan edes mitään muuta kuin toi. Siinä on joku stability range. What the fuck? Vitu kyrpä! Rupee itkemään vittu. Me ei tosta stability jutusta mitään. Tu
tuolla muuten tommonen. Saanko mä sen tuolla remote shitillä? Ai vai, kun en tajua tästä. Tää mitä ihmettä. Onks tässä jotain tässä pallukassa? Mitä täällä? Mitä? Okei, mä mietin tätä systeemiä. Mä stoppaan tää.